No niin, täällä käy ja ole hyvä. Eli sit kun sä oot valmis. Anteeksi, mä tässä. Mä juuri Bat-viestittelen Bat-luurilla, niin tota. Joo, sanotko sen replan nyt, kiitos. Olen Batman. Ei vaan, se toinen. Ai niin, pitäis selittää jotain, ettei kannata painaa sitä skippiä, en mä tiedä. Okei. Joo, kato, jos sä nyt keskityt tähän, niin me päästään näyttämään se Lego-filmitraileri. Joo. Nyt subareiden nupit kaakkoon ja tsekkaa tämä. Hyvää huomenta, asunto! Valmiina uuteen päivään! Haarahyppiä kehiin! 1! 2! 3! Olen huippukunnossa! Yes, ylihintaista kahvia! 37. Mahtavaa! Everything is awesome. Että mä tykkään tästä biisistä! Everything is awesome. Oh, hei, hei, odottakaa! Miss Maun? Tule mukaan, jollet halua kuolla. Mitä tapahtuu? Sinä olet erityinen, ja ennustuksen mukaan sinä olet koko universumin tärkein henkilö. Kai se olet sinä. Niin. Aivan! Ei mitään hätää, olen tässä. Batman! Mahtavaa! Ketä tulit katsomaan? Tulin katsomaan, kun hajoat. Oikeastas! Pau! Törkeä tarkka. Ystäväni mestari rakentaja. Terve! Valtias Business aikoo tuhota tuntemamme maailman. Meillä on vain yksi toivo. Erityinen on tullut. Minä arvaan, mitä mietitte. Täysin epäpätevä johtamaan meitä. Ja se on totta. Olet suuri pettymys monella tavoin. En ole erityinen. Olen vain ihan tavallinen tapaus. Sinussa on kaikki, mitä tarvitaan. Minä uskon sinuun. Lonkalta vaan. Oliks huono? Viekää hänet sulattamoon. Eiks pitäis olla myös hyviskyttä? Hei kaveri, otatko lasin vettä? Miksen? Et saa. Tunkeudumme mieleesi. Kovin omaperäisesti hän ei ajattele. Ei oo totta. Saanko esitellä 2 kerros sohvan? Nyt koko porukka mahtuu yhdessä katsomaan telkkaria. En ole koskaan kuullut mitään noin pöliä. Minä hoidan tämän. Tuo idea on aivan surkea. Batmobiilin! No just. Näkymättömän lentokoneeseen! No just.